Mä olen tosiaan Helina Melkas. Ja mä olen Lea Hennala. Ja paitsi että me edustetaan täällä LUTia ja Lahden yksikköä, niin me edustetaan myös yhtä LUTin 6 uudesta tutkimusalustasta. Eli tämmöistä alustaa kuin DigiUser, joka keskittyy nimenomaan digitalisaation mahdollistamiin älykkäisiin palveluihin, ja meidän työn keskiössä ovat nimenomaan käyttäjät, käyttäjien kokemukset ja tarpeet. Me käsitellään tässä esityksessä nopeita kokeiluja avoimen tieteen yhtenä ilmenemismuotona. Ihan ilman tämmöisiä käsitteellisiä seikkoja ei tästä esityksestä selviydytä, että muutama sana niistä sitten ensiksi. Ja sen jälkeen puhutaan ehkä hieman yleisemmällä tasolla nopeista digitaalisista palvelukokeiluista avoimessa tieteessä. Ja tässä erityisenä case-esimerkkinä on tämmöinen palvelurobotiikan nopea kokeilu Lahdessa. Tunnistetaan myöskin tällaisten kokeilujen hyötyjä ja riskejä ja pohditaan, että tuovatko ne sitten loppujen lopuksi lisää kestävyyttä, tämmöistä laaja-alaista kestävyyttä digitalisaatioon. Nopeista kokeiluista ja kokeilukulttuuristahan puhutaan valtavan paljon tällä hetkellä. Se ei sinänsä ole mikään uusi asia, vaan tämä teema on noussut esiin aina silloin tällöin jo useiden vuosikymmenten ajan. Mutta jos ajatellaan tämmöistä palvelukehittämistä ja palveluinnovaatioita, niin siihen tämän Tekesin sitaatin mukaankin nopeat kokeilut sopivat erittäin hyvin, koska niissä on kuitenkin kysymys nimenomaan tällaisesta läheisestä vuorovaikutuksesta asiakkaan tai käyttäjän ja sitten palvelun kehittäjän tai palvelun tarjoajan välillä. Tässä esityksessä me tarkoitetaan näillä nopeilla kokeiluilla digitalisaation käyttöönotossa tällaisia lyhyehköjä, muutaman kuukauden kestäviä palvelukokeiluja, jotka tehdään oikeissa käyttöympäristöissä käyttäjien kanssa. Se, että tässä sanotaan, että ne on suunnittelultaan kevyitä, ei tarkoita sitä, että se suunnittelu tehtäisiin huonosti, vaan se on erityyppistä suunnittelua kuin esimerkiksi tämmöisten ehkä perinteisempien koeasetelmien rakentaminen. Niihin sisältyy myös riskejä, kuten se, että se kokeiltava teknologia onkin epätarkoituksenmukaista, ja toisaalta ne sitten mahdollistavat oppimisen ja tuottavat sitä tietoa, jota tarvitaan sitten päätöksenteossa digitalisaatioon liittyen. Tässä rataskuvassa on mainittu kestävyyden eri elementit, ja tässä kun tavoitteena on laaja-alainen kestävyys, niin tämän esityksen taustalla on erityisesti tuo sosiaalinen kestävyys, joskin myös taloudellinen. Lea kertoo nyt muutaman sanan sitten tästä esimerkkikeissistä. Joo, eli tämä Zora-palvelurobottikeissi on siis nopea kokeilu Lahden kaupungin sosiaali- ja terveystoimessa. Ja siellä nimenomaan sitten vanhuspalveluiden puolella oli pääpaino. Ja kaupunki halusi siihen tutkimuksen mukaan. Eli sillä tavalla tutkimus on tuossa nopeassa kokeilussa mukana. Ja myöskin se, että meillä on lupaa koko ajan puhua niistä tuloksista ja myöskin miten me olemme tutkineet. Zora on semmoinen 60-senttinen, laitatko sen kuvaan, se oli siellä. Tuossa ylhäällä oleva tuommoinen, toiset nämä esimerkiksi palvelutalojen asukkaat sanoo, että pikkuukko tai sitten niin kuin lelu tai sitten kun toimittajat käyttää sitä sanaa kone tai laite. Mutta kuitenkin täytyy sanoa, että Lahdessa sitä on ruvettu inhimillistämään
Ja sen nimi on Ilona, se on saanut sen nimikilpailussa. Ja siellä on ruvettu vähän puhumaan osittain, että Ilona on nyt väsynyt, kun se haluaa lataukseen tai jotain muuta tämmöistä. Toi Ilona on tosiaan useammassa paikassa, eli se on vanhusten tehostetussa palveluasumisessa. Sitten se on tämmöisen akuuttikeriatrian osastolle, jossa tutkitaan muistisairaan arviointia ja sitä ohjausta. Sitten se on myöskin avoterveydenhuollossa ja lääkinnällisessä kuntoutuksessa. Lääkinnällisessä kuntoutuksessa on lasten kanssa. Ja esimerkiksi nyt sitten jo tämän kokeilun tuloksena tuli, että kun se oli avoterveydenhuollossa ja sen piti jo ikään kuin opastaa sähköisten palvelujen käyttöön, niin se oli 3 päivää siellä. Ja sitten tultiin siihen tulokseen, että ei se sinne sovikaan. Eli hyvin nopeasti tämä kokeilu antoi niin kuin tietoja. Tämän nopean kokeilun niin kun tutkimuskysymyksiä oli se, että se Lahden kaupunki halusi tietää, että minkälaisia negatiivisia, positiivisia, neutraalia vaikutuksia tämmöisen robotin käytöllä on. Ja nyt meidän näkökulma oli enemmän vielä henkilöstöstä. Miten henkilöstö kokee sen, että osaksi sitä palvelutyötä tulee robotti tai sen robotin kanssa työskennellään? Millaiseksi muodostuu se vuorovaikutus semmoisessa tilanteessa, jossa robotti on mukana? Miten se vaikuttaa työkäytäntöihin? Ja sitten tietenkin se, että mitä on tämmöisiä edistäviä tai kompastuskiviä tämmöisen palvelurobotin käyttöönotossa. Ja sitten vielä oli tämmöinen vähän innovatiivisuuteen liittyvä tavoite, että mitä tämmöisiä uusia käyttötarkoituksia tämmöiselle robotille voidaan tehdä. Eli tämä robottihan on, niin kuin NAO-robotti on tämän pohjalla, ja tätä on ohjelmoitu. Eli siellä on asioita jo valmiina, ja sitä voidaan myöskin aika helposti ohjelmoida työntekijät. Mutta täytyy sanoa, että se käyttö ehkä ei ihan niin sutjakkaa ole kuin kaikissa mainosteksteissä, mutta joka tapauksessa sitä pystyy käyttämään hyvin lyhyellä koulutuksella. Ja se, miten me ollaan tutkittu, niin me ollaan havainnoitu niitä tilanteita, esimerkiksi viriketuokioita, niitä on peräti 27 kappaletta, mitä ollaan havainnoitu. Sitten me ollaan haastateltu melkein 40 hoitajaa, useita asiakkaita on ollut ihan haastattelu, mutta sitten semmoinen spontaani, että no miltä tuntui, miltä nyt tämä robotti tuntui. Ja sitten myöskin vanhus- ja teknologiapuolen johtamistehtävissä ja kehittämistehtävissä olevia ihmisiä. Ja nyt ollaan siinä vaiheessa, että on jo jonkunnäköistä havaintoa ja tietoa, mitä sitten pystyy kertomaan. No, jos ajatellaan nopeita kokeiluja avoimessa tieteessä, niin tässä Lean kuvaamassa Zora-keississä, niin siinä on ollut ihan olennaisena osana tämmöinen läpinäkyvyys, eli se, että tämän teknologian kokeilijan, Lahden kaupungin toiminta on pidetty läpinäkyvänä, ja sitten myöskin meidän tutkimuksemme on pyritty pitämään mahdollisimman läpinäkyvänä. Siitä on tiedotettu pitkin matkaa. Kaupunki on siis tiedottanut kokeilusta monin kanavin, ja sitten myöskin tästä tutkimuksesta on tiedotettu myöskin siinä vaiheessa, kun havainnot ovat vielä alustavia. Nopeissa kokeiluissahan se voi olla riskinä, että joku muu taho tekee johtopäätöksiä liian aikaisin, jos kerrotaan näistä alustavista havainnoista, mutta toisaalta kun on kysymys tämmöisestä palvelurobotiikan käyttöönotosta, joka on varsin suuri teknologian murros, niin siinä se kuitenkin tämmöinen tiedottaminen ja esimerkiksi julkisen keskustelun tai siihen kannustaminen on hyvin tärkeää. Tästä nostaisin esiin myös sen, että palvelurobotiikan tapauksessa on tullut esiin hyvin monenlaisia eettisiä näkökulmia, ja ne on tulleet esiin jo tässä nopeassa kokeilussa. Ja tässä tapauksessa sitten niitä alustavia havaintoja on esimerkiksi kerrottu sille robotiikkayritykselle, ja muutenkin pyritty sitten vaikuttamaan niihin eettisiin epäkohtiin, joita tässä on matkan varrella havaittu. Suunnittelu oli hyvin yhteistoiminnallista, eli meidän tutkijoiden lisäksi niin Lahden kaupungista osallistui monia eri tahoja, eri henkilöstöryhmiä, ja
henkilöitä ja sitten myöskin mukana oli esimerkiksi sosiaali- ja terveysalan opiskelijoita ja opettajia, koska silloin kun puhutaan tosiaankin tämmöisestä isosta tulevaisuuden asiasta, niin silloin on tärkeää, että myös ne tulevaisuuden ammattilaiset ovat mukana suunnittelussa. Monipuolinen osallistaminen tai moniäänisyys myös tutkimustuloksissa on tietysti tärkeää, eli sielläkin sitten tuodaan ne erilaiset käyttäjäryhmät ja eri sidosryhmät ja heidän tarpeensa ja kokemuksensa esiin. Living Labit ovat hyviä ympäristöjä tai hyviä tämmöisiä, voisiko sanoa, infrastruktuureja nopeisiin kokeiluihin avoimessa tieteessä. LUTilla on 2 Living Labia, eli Lahti Living Lab, joka on kohta 10-vuotias jäsen European Network of Living Labs-verkostossa. Ja sitten on uutena jäsenenä CODER Living Lab, joka keskittyy tämmöiseen teknologiapainotteisemmin co-design-ajatteluun. On hyvin tärkeää näissä nopeissa kokeiluissa se, että valitaan ne menetelmät siten, että saadaan myöskin ehkä tämmöistä joillekin tahoille kielteisiä asioita esiin. Oli ne sitten sille teknologian kokeilijalle kielteisiä asioita tai esimerkiksi teknologian kehittäjälle tai teknologiayritykselle kielteisiä. Silloin niihin voidaan puuttua. Kokeilut on usein aika pieniä, eli se data, mitä niistä tulee, niin se on aivan eri asia tietenkin kuin joku laajat tilastolliset aineistot, ja myöskin sen aineiston anonymisointi voi olla haastavaa. Ja tässä yhteydessä on kysymys myöskin tällaisesta niin sanotusta salonkikelpoisuuden haasteesta tiedemaailmassa, koska kuitenkin usein on niin, että tämmöinen nopean kokeilun tuottama tieto, niin sitä ei se on hieman eri mitallista kuin se, mitä tarkoitetaan, kun puhutaan vaikka evidence-based aineistoista ja tuloksista. Eli tässä tosiaankin nopeiden kokeilujen logiikka ja niiden tuottama tieto on hieman erilaista. No sitten muutama sananen siitä, että mitä hyötyä tämmöisistä nopeista kokeiluista on digitalisaation käyttöönotossa. Ja siinä nyt on jaoteltu näitä tällä tavalla, että tuossa ensimmäisenä toimiala- ja organisaatiotasolla puhutaan teknologian kehityksessä mukana pysyminen. Se on totta, mutta sillä on tietenkin se kääntöpuolensa, että ainakin nyt jos puhutaan tästä palvelurobotiikasta, niin se ei ole ihan vielä saavuttanut sitä kypsyysastetta. Ja sen takia tämä nopea kokeilu on hyvä, että esimerkiksi ne investoinnit, ettei sitten heti pamauta kerralla yhtä taloa täyteen robottia ja sinne meni rahat, kun ei ne pystynytkään toimimaan. Nopeat kokeilut ovat myöskin väline toteuttaa organisaation strategiaa. Esimerkiksi Lahden kaupungilla on juuri vanhuspalveluissa painopisteenä teknologian hyödyntäminen ja nimenomaan vielä turvateknologian hyödyntäminen. Ja nyt on niin kuin aika semmoinen hyvä tapa, tai sanotaan, että hallitumpi tapa kokeilla ja ottaa mukaan ihmisiä tämän strategian toteuttamisiin, tehdä juuri tämmöisiä kokeiluja. Tuossa on laittu kysymysmerkiltä edistää työnantaja imagoa, ja se on sen takia, toisaalta voi olla, että mä työntekijän, kun haen uutta työntekijää tai uutta työnantajaa, niin mua kiinnostaa se, että siellä kokeillaan, tai mua voi pelottaa se. No sitten professio- ja työntekijätasalle oli se, että esimerkiksi tässä tutkimus tuli esiin, että ne työntekijät halusi kokeilla ja kehittää niitä palveluja niiden asiakkaiden näkökulmasta, kuin niiden parhaaksi. Ja myöskin, että ne oli ammatillisia haluja tähän kehittymiseen. Ja monet oli pelannut paljon tietokoneen maailmassa jo, niin he koki miellyttävänä sen, että pääsi kokeilemaan niitä sitten myös työssään. No tämä minkä aika nopeasti, meillä alkaa aika vissiin menemään.
No sitten palvelujärjestelmätasolla, niin tässä syntyi selkeästi tässä nopeassa kokeilussa uusia ideoita, miten voi käyttää sitä palvelurobottia. Ja se antoi myös viitteitä näistä erilaisista systeemisistä asioista, osaamistarpeista, resurssitarpeista. Muun muassa se, että jos otetaankin jatkuvaan käyttöön tuommoinen palvelurobotti, käyttääkö sitä hoitaja, fysioterapeutti vai tuleeko ihan uusi ammattikunta omana osaamisenaan? Ja sitten tuossa asiakastasolla oli se, että oli yllättävää, miten positiivisesti he ottivat vastaan tämän robotin. Ja sitten se, että kun monesti ajatellaan, että mä luen teille sitaatin nimittäin tästä. Että ei ne vanhat ihmiset ja muistisairaat paljon tässä maailmassa ole. Niin siellä oli hyvin teräviä kysymyksiä, esimerkiksi paljonko tämä maksaa, mistä maasta tämä tulee. Oletteko miettineet, että tässä olisi nyt sitten tähän meidän kestävyysvajeeseen joku ratkaisu? Eli hyvin tämmöisiä niin kuin teräviä kysymyksiä. Ja olivat pohtineet niitä myös omassa sitten keskuudessaan. Mutta sitten mä annan vielä Helinalle puheenvuoro. Ai niin, on sen. Joo. No sitten se vastaus vielä se, että lisääkö se nämä kokeilut sitä digitaalisen kestävyyttä, niin vastaus on tietenkin tutkijalle, että kyllä ja ei. Ja se toisaalta se tuottaa nopeasti tietoa käyttöön, se on myöskin levitettävissä nopeasti. Se kumuloituu, kun tehdään paljon tämmöisiä kokeiluja, mutta edellytyksen, niin kuin aamupäivälläkin sanottiin sitä, että se tehdään taiteen ja tieteen niin kuin mukaisesti, eli systemaattisesti tehdään, että kaikki ne havainnot, mistä aamulla oli puhetta, niin kaikki ne tulisi sinne mukaan. Ja sitten taas ei, niin nämä on nopeita. Pystytäänkö nopeassa tutkimuksessa saamaan kaikkia näkökulmia näinkin sensitiivisestä asiasta esille. Ja sitten täytyy sanoa, että tämä robotti on herättänyt paljon enemmän julkista keskustelua kuin muut teknologiat, joita Lahden kaupungissa on otettu käyttöön. Sitä on aika rajuakin keskustelua siellä. Mutta sen voi sanoa, että henkilöstö piti erinomaisena sitä, että siinä on tutkimus mukana. No sitten oli vielä se. Lopuksi vielä sitaatti Suomen Akatemian teematyöpajasta, joka käsitteli nimenomaan uusia kokeiluja ja ratkaisuja sosiaali- ja terveyspalveluissa. Eli tässä korostetaan sitä, että kokeilukulttuuri ja kokeilut on sinänsä hyvää ja tarpeellista tekemistä, mutta ne ei tietenkään saa olla tämmöisiä irrallisia asioita, irrallisia saarekkeita ja arviointi on erittäin keskeistä. No nyt tässä Sora-keississä niin arviointi on ollut aivan sen meidän tutkimuksen ytimessä. Eli valistunut kokeilu ei synny tyhjiössä. Ja näillä sanoilla kiitämme ja vastaamme mielellämme kysymyksiin. No niin, kuulimme erittäin mielenkiintoisen keissin ja monipuolisen pohdinnan siitä, että miten tällaisessa nopean kokeilun ympäristössä voi digitalisaatioratkaisuja soveltaa ja miten taas avoin tiede näkyy sitten näissä asioissa. Mutta onko yleisöllä kysymyksiä? Joo, mä luen täältä etäkysymyksen. No niin. Eli Anna-Stiina Rintala kysyy. Perustuuko Zora-robotti avoimeen laitteistoon, tai tiedättekö, voisiko vastaavan tyyppisen robotin toteuttaa avoimeen laitteistoon perustuvana? Nyt täytyy vastata, että en osaa vastata. Että varmaan kannattaa olla yhteydessä Zora Robotics Oy:hyn, joka on se yritys, joka näitä toimittaa tai tuo maahan Suomessa. Rauna Sirkkola on muistaakseni se yhteyshenkilö. Okei. Muita kysymyksiä Helina Lealle? Siellä oli se muutosvastarinta mainittuna, niin mitenkäs tiukkaa se muutosvastarinta on? Joko siellä on AY-rivit suoristettu, että tämmöisiä
duunareitahan meille ei tule. Joo, tämä ei tullut niin kuin vahvasti esille ollenkaan tällä puolella, mutta kun sitten oli puhetta sivistystoimen kanssa, että jos kouluihin niin kuin lasten kanssa tämmöistä robottikokeilua, niin sieltä tuli ensimmäisenä se, että AY-liike on vastaan sitä. Mutta nythän on niitä Suomessa kyllä mukana. Mutta ei tullut. Me yritin kaivaakin sitä, meillä oli yhtenä tutkimuskysymyksenäkin siellä sitten, että no miten onko AY-liikkeeltä jotakin, niin ei tullut meidän korviin. Se on sitten eri asia, että keskenään. Ja ylipäätänsä täytyy sanoa, että mua hämmästytti tutkijana se positiivinen vastaanotto niin asiakkaiden kuin hoitohenkilöstönkin. Ja totta kai on niitä, jotka myöskin, ja pitääkin ja saa olla, niitä, jotka sanoo, että viekää mäkeen toi ukkeli täältä. Ja tässäkin kohtaa korostaisin sitä avoimuuden tärkeyttä, että tavallaan rohkaistaan sitä julkista keskustelua ja rohkaistaan sitä, että ihmiset saa sitä tietoa siitä kokeilusta ja myöskin tavallaan niin, että henkilöstö ylipäänsä saa mahdollisuuden mahdollisimman kattavasti olla mukana siinä kokeilussa siellä työpaikalla, että se on sitten hieman pidemmällä tähtäimellä se avain siihen muutosvastarinnankin siihen vaikuttamiseen. Ei välttämättä mene hirveän kauan siihen, kun me ollaan itse täällä niin kuin robottien hoivan kohteena, niin miltä se ajatus itsestä tuntuu? No sanotaan, että omalta kohdalta on itse pohtinut sitä asiaa. Ja musta on ihan ok, että esimerkiksi mä tarvin vessassa käyntiin apua tai peseytymisessä, että siinä on apu. Tai mun nostamisessa sängyssä. Mutta sitten vielä niin kuin harkitsen sitä, rupeanko mä keskustelemaan ja kertomaan syvistä tunteistani sille robotille, varsinkaan kun ei se vielä osaa vastata ilman, että joku sen on siihen ohjelmoinut. Mutta se riippuu vähän, kuinka höppänäksi sitä sitten tulee. Ja mä oikeastaan sanoisin näin, että omat asenteet on muuttuneet tämän nopean kokeilun seuraamisen myötä. Et tietysti palvelurobotiikan kirjo on valtavan laaja, mutta se, että sai olla mukana tässä avoimessa nopeassa kokeilussa sitä seuraamassa, niin se on tavallaan näyttänyt juuri niitä sellaisia olennaisia tai mahdollisia järkeviä tehtäviä palvelurobotille, että omat asenteet on todella, ehkä olivat vähän erilaisia etukäteen kuin nyt. Tulee kuitenkin mieleen semmoinen anekdootti, joka erään meikäläisen opiskelijan suusta tuli tässä. Siitä on jo kauan aikaa. Hän oli saksalainen ja ei välittänyt opiskella suomea. Ja hän sanoi, että hän oli tuolla ravintoloissa kuitenkin niin kuin kanta-asiakkaana. Ja hän totesi, että ei siellä mitään suomea tarvitse osata. Et riittää, kun kuuntelee ja sanoo aina silloin tällöin joo, joo. Mä ajattelin, että se kumppani oli yleensä aina tyytyväinen. Et riittäisikö sille robotillekin, että se sanoisi vain joo, joo? No sehän sanoo sitä, mitä sinne on ohjelmoijat kirjoittaneet tai kirjoittavat siinä tilanteessa. Että no varmaan se, näinkin. Näin. Niinhän se menee, mutta taannutaanko me sille tasolle pikkuhiljaa, että riittää, kun joku on vaan samaa mieltä meidän kanssa? No, Sorahan puhuu, onko se nyt 19 kieltä, että ei ainakaan ihan heti siitä kielitaidosta jäädä kiinni. Mutta hyviä eettisiäkin pohdintoja, joita avoimuuteen liittyy. Me kiitämme Helina ja Lea. Kiitoksia. Kiitos.